Työelämän laadun parantaminen mahdollistaa tehollisen työajan kasvattamisen. Tehollinen työaika voidaan tapauskohtaisesti hyödyntää joko liikevaihdon kasvattamiseen tai kustannusten vähentämiseen tai myöskin näiden yhdistelmään. Laskennassa voidaan laittaa prosentuaalinen luku, joka voidaan käyttää liikevaihdon kasvattamiseen. Kun tehollinen työaika lisääntyy, niin esimerkiksi jos 50% tästä tehollisen työajan kasvusta voidaan kanavoida liikevaihdon kasvattamiseen, niin sieltä kautta saadaan hyvällä hyötysuhteella käyttökatteen parannusta. Toinen 50%, jos esimerkkinä tarkastellaan tämmöistä tapausta, niin toinen 50% voidaan hyödyntää kustannusten vähentämiseen. Ja tähän Exceliin laitetaan ne reunaehdot, joilla kustannussäästöjä pystytään aikaansaamaan. Ylitöitä voidaan vähentää tietty määrä maksimissaan. Muuttuvia kuluja ostopalveluista voidaan vähentää tietty määrä. Se tulee siitä, kuinka paljon pystytään itse tekemään, jos vain olisi sitä aikaa. Ja myöskin henkilöstömäärän vähennys, niin kannattaa katsoa sen mukaan, mikä on luonnollinen poistuma. Ja näistä reunaehdoista lasketaan sitten se, että mihin tämä tehollisen työajan kasvu riittää. Ensimmäisenä katsotaan se, että muuttuviin kuluihin saadaan säästöjä, jolloin saadaan se käyttökate, mikä on maksettu alihankkijoille, niin saadaan se omaan tulokseen. Ja seuraavaksi katsotaan ylitöiden vähentämismahdollisuus. Ja jos vielä jää tehollista työaikaa, niin se loppuosa hyödynnetään henkilöstömäärän vähentämiseen. Tämä on siksi tärkeää, että henkilöstömäärää ei vähennettäisi liikaa, koska sitä kautta taas syödään sitten sitä liikevaihtoa, ja liikevaihtoa ei kannata missään tapauksessa uhrata säästöjen aikaansaamiseksi.